Mä oon Valtteri, energiakonsultti Granlund Consultingista. Energia-asiantuntija etsii kustannustehokkaita tapoja parantaa energiatehokkuutta, ettei tehdä ihan mitä tahansa, vaan sille, että se on myös kustannustehokasta ja samalla ympäristölle hyvä. Me tehdään rakennuksista entistä kestävämpiä niin kuin kestävän kehityksen kannalta ja tuodaan enemmän uusiutuvaa energiaa niiden käyttöön. Mun niin kuin kiinnostus ympäristöön heräsi varmaan jossain lukiossa ja ehkä yläasteellakin, kun tuli ilmi, että maapallo on niin kuin ylilämpenemisessä ja loppuu fossiiliset polttoaineet ja jotain pitää keksiä. Okei, eli siis mä päädyin lukemaan energiatekniikkaa, koska siinä yhdistyi, että teknillinen ala ja sitten samalla se mahdollisuus pelastaa maailma. Eli tällä alalla on mahdollista tuoda enemmän uusiutuvaa energiaa käyttöön ja niin kuin konsultoida sitä, että miten sitä kannattaisi käyttää. No esimerkiksi rakennukset voi olla älykkäämpi sille, että jokainen huone säädetään, mitataan sen mukaan, että paljon siellä on ihmisiä. Ja toinen on, että rakennuksesta tulee älykkäämpi silleen, niin kuin osa kokonaista energiasysteemiä, ne toimisi niin kuin synergiassa silleen, että kokonainen alue olisi energiatehokkaampi silleen, että rakennukset tiputtaisi oikeaan aikaan niiden omaa energian kulutusta, niin sen takia voitaisiin päästä eroon esimerkiksi isoista öljykattiloista. Ja tässä työssä on innostavaa se, kun tulee uusia haasteita ja pitää tutkia vähän uudenlaisia ratkaisuja. Jos joku tila on vaikka tosi hankala sille, että sinne paistaa täysin aurinko ja sitä ei millään saa jäähdytettyä, että miten se pitäisi toteuttaa, että sinne saadaan hyvät olosuhteet. Urheilutausta on siinä, että sä oot tottunut ja tavallaan aina parantaa itseäsi siinä, mitä sä teet, niin sitten vaikka se ei suoraan ole mitenkään liity energiatekniikkaan, mutta siinä sitten on tottunut se, että aina kun tekee jotain, niin sitten yrittää koko ajan olla vähän parempi siinä, mitä tekee.